Hyvää iltaa. Tämän päivän viimeinen video lähti käyntiin näin. 10 sekuntia on mennyt. Joo, huomenna. Jos nukkus pitkään, yrittäis nukkuu. Kats, alkais katsomaan tätä telkkaria, jos heiltä olisi jotain hyviä elokuvia. Tässä ilta kahvetta juoden. Ihan teemäistä, hyvin. No, maku. Ei voi kiistää, että päästä kahvion. Joo, veden keiti pitää ostaa. Niin saisi teetä keitettyä aina silloin tällä. Niin mukavampi nuudeleihin laittaa sitä sitten. Sitä on muuten monitoimiväline. Se veden keiti. Tiesittekö? Joo. En sano mitään. Niin, Facebook oli muuten hyvä juttu. Sellainen, että... Ja Suomen saatteja... Jos tänään saatte ja huomenna saatte, niin se on 2 saatte ja hymykoore. Tuli ihan itselle mieleen, että hyvä, voi hyvänä aika, se on mukava vitsi. Ja vanha sellainen. Ei enää nauratakaan edes. Ei enää nauratakaan sellainen, se vitsi. Minä sanon eilen piippiin kautta nyt. Tuossa. Aukasin nötkötti purkkiin. Niin siitä. Jos olisi ollut 13 päivä perintö, niin sehän olisi ollut epäonnen päivä. Nyt ei ollut 13. Nyt oli 18 päivä. Joo. Huomenna on siivaus taas tätä kämppää. Mukavampi olla. Roda. Puhtaassa kämpässä kuin likas. Minä toivotan kaikille hyvää yötä ja palataan huomenna asiaan. Moikkaa!